maksaa. Sillä oli joku siellä semmoinen, niin sen kautta. Mikä se tommonen tavallinen? Nykyään saattaa löytyä jostakin jo, mutta Mikä se tavallinen liippa on sitten arvoltaan? Mitä se timpurit käyttää? Sehän on helvetin karkki. Sillä mäkin ensin sen enimmän kierteen, kun on karkealla tahkosella, että se on kunnon kierretty, niin sillä muutaman kerran se lähtee niin pois. Ja tämä on 6 tonninen. Ja sitten katso tohon, että mulla ei ole rajan pakka päitä yhteensä, ennen on kaikki mennyt, mutta tuossa näet taas niin on otettu kerran kuvan kanssa, niin siinä on niinku, tulee komia tuosta rajan pakkasta. Ja minä ajattelin jonkun tytön päästä puhuttu, sieltä hyviä hiuksia. No ei se. Mitä varten tuo puu pitää olla tuo? Se on aika huiksi kokkeita, kato, kun se on kovaa koivua. Ja sillä tehdään se finistys tuolla nahkalla. Joo, se ei muuten ei. Tässä on yksi, mä otan tällä saattaisi havaita tällä puukalla. Ja se on sinun oma tekemä. On, nämä on kaikki. Viekö ne justiin siinä kulmassa, niin, tai yrität mikä se terä on? Ei, no kohta nää näet se. Se on mutulla. Sitten se näyttää, että miten se on ja vaihon vähän sitten kuluu. Kyllä sen tuntee. Ja sekö pitää terästä ulospäin aina? Joo, nimenomaan sehän leikkaa se niistä tonne. Sekä yhden kerran pökkään tuohon noin, niin se ei leikkaa ennen. Saatais paloin mennä paskaksi. Ei kamera pysy matkassa. Ei sitä tarvitse sitä leikkaa, mutta kokkela. Otetaan sitten zoomia lähemmin, jos tämä lähtee halki. Se halakisi tuosta. Se on aika lähellä otsa. Nyt on se alku kiirittämään. Joo. Oi vittu. Sehän taitaa ollakin hiusten halakoja. Ja se on 9 on vetänyt paralla. Näkisikö se siitä paremmin? Kyllä se tuli tuohon näkyy se, mutta näkyy täältäkin, niin kyllä sitten se TV:ssä näkyy vielä paremmin. Siinä on muuten hyvä kulma. Joo, nyt ihan selvää näkyy täällä. Nyt se on niin 3 osaa niinkin. Niin. Mistä tiedät kummalle päin ne lähdet vetämään aina? Tyvestä latvahan päin just. Eikö latvasta tyhjempää? Se aina, hiushan kasvaa aina silloin, niin se on sillä kasvaa, että se on aina sieltä sisältä pukkaa semmoisen torven ja taas teleskooppi ongenvapaa, samalla lailla kasvaa. Se ottaa katon niihin sitten niihin kiinni. Ja sehän on ontto sisässä. Oletko kellekään opettanut ja olisi kerta yrittämällä osannut? Ei sitä... Mitä arvelet, jos tuo yrittäisi opetella joku herkkätaiteellinen ihminen, kauanko ne menisi? No kyllä se saattaisi, kun se oikein terottaa, niin kyllä, että säkin saat se halakastua, mutta Sitä lähti pikkusen. Lähellä, kun se on se pomppi, niin se silloin... Huono merkki. Eikä se on lähellä jo silloin, mutta se ei niin, ihan... se yrittää ottaa kiinni siitä. Niin. Pitäis pikkusen käyttää tuossa... Se näin äkkiä tylys. Sillä muutaman kerran nykässä. Pitää taas käyttää. Silloin kun se on ihan semmos... On ne sen verran paskaset. Siinä on suola söyttä. Yhden kerran kun mä kosken tähän terran tällä painoa. Tähän näin, niin siihen tarvitsee suola ja se rasvan tuohon. Ei lähi halaki. Pomppii vaan. Ja se on jännä, että se... Tähänkään ei saa painaa, kun sitten lopuksi niin hyvin vähän. Että siihen se perustaa, siihen saa se kokonaan se kierre pois. Niin se ensin painat lujempaa, sitten koko ajan hellennät. Niin. Tänään ensin se, kun mulla on mitä karkeampi liippa, niin voisin näyttää niin tuossa ihan kokonaisen terotuksen alusta niin loppuun tähän asti. Että se on jo justiin meinasin kysyä sitä. Menee taas.
Tämä on se sama hius. Se on muuten 5 tuosta jo tuosta kohta. Nyt se meni poikki tuosta. Menee jo niin, kato ohueksi, että se ei jaksa enää olla tuolla alla. Tässä ei periaatteessa enempää, jos on jo 5 pantu, niin se kyllä riitti, jos on 9 pannut parhaillaan. Nyt on vielä 6. On tästä koja. Ja maalimainitys muuta. En tiedä. Taitaa olla Harrilla. Siinä on semmonen kuvapätkä, mitä ei ole kellään varmasti. Ne hyvä malli on pikkusen isompi terä. Mutta tämäkin taitaa olla omena. Eikö monestihan on joku tommonen käyttöpuukko niin liian isolla terällä. Mutta minä pidän sen takia pitkäterästä, kun minä sillä samalla sitten fileoon vaikka isoja haukia. Joo. Se on niin kuin yleispuukko. Tässä on kaikista parhaan kokoinen siihen vuoluhomma ja tuo yhtään isompi ei tarvitse. Joo. Ei tarvitse hirviä. Kerran joku puukon tekijä, niin TV:ssä justiin samaa toitotti. Oletko sitä katsonut sitä lentuukkoa, joka täällä tekee niitä lintuja Rovaniemellä? Sehän tekee puukolla. Mä telekkarista nähnyt joskus. Sehän vetelee semmoiksi ohkasiksi lastuksia. Joo, niin on. Se on kans melko taito. Tässä näkee se, että tämä on jo pikkusen, tässä käyttää liipasella, niin kuin näet, että... Se liippaus mulla kiinnostaa, kato, kun minähän terotan itselle vaikka mettäpuukon, niin minä en nahkaa välttämättä tarttu, mutta se liippaushomma, niin... No kun mulla ei ole muuta kuin tuokin, että tuo ohun, niin sillä ei paljon Käytätkö nää vettä ja millä otteella? Tuo vesi oikein ohun. Tästä näet, kato, milloin puukko pystyy, kato, päin syytä vuolle, kanssa näin, niin se ei jäkätä eikä... Niin se vuolassa, niin siihen, se on niin kuin semmoinen lasipinta tullut. Eli se leikkaa, eikä se jyrsi sitä. Joo, se on se taika. Niin silloin se näkyy, että se niin pystyy. Tämä on hirviän kovaa puuta. Tästä tulee, kato... Mitä puuta se on muuten? Tämä on koivu. Niin tästä tulee, kato, kun kokkeile, niin tästä tulee aivan tämmöinen lasimainen pinta siitä, mistä se on aivan niin kuin niin, se on tonnisella hietopaperilla niin se on. Niin silloin sen tietää, että se leikkaa se. Ja sillä pystyt vaikka päin syytä, niin vaikka kuin jyrkästi pystyt, vaikka se kuin vetäisi joka suuntaan, niin se leikkaa sen sinne päin, mihin sä oot se tarkoitat mennessä. Ja vuolemisessa on sitten... Näytäpä se, mikä on se oikeaoppinen liippaus? Eikä siinä... Katsotko noita kokeillakin, niillä on eri systeemeitä sillä miten tuolla... Minä vaan kun mä liippaan ja sitten käännän aina sitä vaan. Ei, se on ihan niinkö... No mallaapa vähän. Kato, sulla on erilainen ote, kun en minäkään ole tulla lapannut, että peukalolla paini. No kato, minä... Ja paina yritetellä justiin panna niin, että kontrolloit... Mä sen kato tunne, että milloin se on se ei pökkää näin, eikä se on näin, vaan mä sen tunne, että milloin se on... Se on justiin terän suunnassa. Niin se Elikkä sä aina terotat ihan sillä lailla? Niin, minä terotan näin aina kanssa. Mä sen tunnen, kato, sitten mä sen verran aina käännän sitä. Pikkuhiljaa kun mä tuon niin mä sen tunnen tällä peukalon tässä, että milloin se on. Tuleeko siinä vahinkoa? Sinähän tulee tietenkin, jos katsoo liian ottaa terällä, niin se, joo, se heti jyrsessä. Tulee pullo sitä terästä, niin sehän puskee. Joo. Ja toisaalta, jos minä kerran kysyin joltakin, että mitä jos se terotettaisiin terää sitten sillä, että se olisi niin kovera, niin sehän sanoi, että sehän jää puuhun kiinni. Joo. Että se pitää olla justiin vain terän suunnassa. Mutta se, että jos mä liikkaa kanssa käännän noin, niin se kato jyrsee tuonne sisään ja siihen tulee, ja se on heti aloitettava alusta, kun se menee. Yksi semmoinen kerpunleikkaaja kerran, niin se ensin terotti noin, mutta teki hienosäävön sitten tiedätkö, että pikkusen jyrkemmässä kulmassa ihan vähän. Sinne ihan nokkaan kato semmoinen terävä, niin se oli kyllä terävä. Joo. Mutta sitten ei kestänyt niin pitkälle matkaa tehdä, että se tehdään ihan sinne nokkaan. Sekin riippuu, se on just mitä enempi se on pullo, niin se tavallaan kestää teränä. Sillä lailla pitempään sitä tarvitsee tahkota, mutta niin kuin nämäkin, niin kun näet miten tämä on terävä tällä lailla näin hirveän pitkältä matkalta, niin suippu. Niin tämä pystyy helvetin terävä, mutta tämä pitää sitten vähän väliin niin terottaa, että se niin kuin, se äkkiä tylsä. Niin, jos on varsinkin jotakin hieta, mutta yleensä tämmöiset, niin kyllä se kestää niin oikeassa puussa, mutta tuollaisessa puusepän puussa, vaan se, että niin, sitä pitää sitten useammin tahkota vaan, mutta se pystyy paljon paremmin kuin se tylypäpä. Ei se kertaa, että se menee sen tunteeko se. Ei siinä ole tällä minä sen olen tottunut ja olen vaari opettanut silloin. Se vaan sitä aina kääntää sen tuntee tuossa. Ja siitä tuntee tuon kierteessä haluaa. Tietenkin silloin vähän kun hiusta alkoo, niin siitä aina onnistua, niin tästä tuntee kynttä, kun vettää niin tuo, milloin se on kierre pois.
Eli se menee siljasti. Niin sen tuntee heti, mutta se kun oppinut tietää, niin sen tuntee heti, että missä kohti siinä on kierrettä vielä. Kato jäänyt sitä rypeämään. Sen tuntee heti tuossa kynnissä. Tuolla on ne Pyssykylän miehet, niin sanomalehtiä aina halkaset, että kun katkeella terää. Tämmöistä tuntuu siinäkin on, että jos siinä on kierrettä, niin se leikkaa helvetin. Ja kierresi pitää näistä saada täysin pois, että sitten se, siinä on junki, se oikea, eli naisten niin tuo perunankuorma veiti. Se on se alkuperän. Niin, ja siitä ei ole katkaista, vaan se tehdään tällä lailla. Mistä se tulee se sana, se jungi? Minä en sitä tiedä, mutta... Vittu, nämä on teräviä kaikki. Mutta niin se on sen takia, kato, kun siitä on se teräytetty pois, kun nälkänut kuori, kato, kaiken on ennen tehnyt sitä puukolajaa. Kato, kuvaa kukaan. Kato, kun tuon kääntää tänne. Tulepa täältä kato. Joo. Kato, minä näen, että milloin on kohdalla. Joo, niin joo. Tuo on hyvä. Joo, ovella ve. Kokeilepa. Mikä? Ei sitä puhu. No tuossa minä ei... revi heti sormen. No, se saattaa kyllä on. Siinä on muuten melko moni on. No se ei pian varas. Niin. Tuossa oli se terävä. Kans. Niin kato, kun mulla on tämä ote näin, niin kuin kaljapylly ottaa. Ensin mä näytän, miten oikein pitäisi vuolla. Älä ole tuolla peukaloa tuolla. Ei, mutta kato, kun mullahan on tämä. Eihän mulla pääse. Kato, minähän näin. Niin, se, sitä on moni sanottu, niin se vaan tahtoo niin, kato, kahteen suuntaan katoppa, tässä on niin pieni puu tietenkin sillä miten. Niin. Minä olen aina näin. Mä en tee aina toisella kädellä. Tämä tekee, nämä sormet tekee työ. Aina. Se vaari opetti mulle se silloin, kun niin, kaikki vuolla, niin se pysyy aina kontrollissa. Niin... Eli nämä toisen käyn sormilla pukkaat. Niin, tällä kädellä vain pian tätä puukkua kiinni. Ja peukalolla sitten niin, näillä teen työ. Peukalon pistät sinne kauemmas. Niin, näillä kahdella sormella teen. Niin nämä tekee sen Mutta onhan siinäkin, sanotaan joku kokemus, niin en minä ole 20 vuoteen leikannut haavaa sormella. Joo, niin on. Se saattaa niin, mutta tämä on hyvä, niin tällä niin tunnet heti näillä näitä, mistä se ottaa niin, sitä mukaan. Niin. Vanhan kansanmiehet teki kaikki puukolla, niin kuin mulla se ukki teki tuohitöitä, niin se teki kaikki puukolla. Ei se leikannut saksilla niitä. Halakoja pani suikuissa. Hyvä tää porkkana vastata. Semmoista.